Suomessa on monipuolisia ja kivikovia rumpaleita, ja sitten on Sami Kuoppamäki. Kuoppis on käsite. Kingston Wall-yhtyeestä hän takoi itsensä useamman rock-sukupolven fanittamaksi rumpusankariksi. Studio- ja televisio-orkestereiden ja laulajatähtien luottomiehenä Kuoppamäki on soittanut juuri oikeat asiat taidolla ja tyylillä. Oli musiikin laji mikä hyvänsä. Mutta millainen musiikin kuuntelija arvostettu ja ihailtu rumpuvirtuosi on? Mitkä äänilevyt ovat osuneet rajuimmin hermoon? Ja nyt on syytä puhua totta. Tämä on Lempilevyni. Tomi Pulkki, haluan kysyä sinulta kysymyksen. Anna tulla. Meillä kaikilla on salaisuutemme. Mikä levy oli se, mitä häpeisit, mutta pidit siitä ja salasit sen muilta, kuuntelit sitä salaa? No, ensimmäisenä tulee mieleen tällainen traaginen lapsuuden tarina, että tyhjennettiin erään sukulaisen asunto ja siellä oli paljon valittujen palojen kokoelmia, jossa oli muun muassa suomalaista iskelmää. Ja mä olin sitten semmoinen ehkä 7V ja sekoisin ihan täysillä Mattiin ja Teppoon. Ja vaadin muun muassa, että mun isoäiti vie mut katsomaan Mattia ja Teppoa Turun Forum ostoskeskukseen, joka oli juuri avattu, niin livekeikalle. Ja mulla oli monta Mattia ja Tepon kasettia, mutta se oli vähän semmoinen juttu, että kun muut kuuntelivat Sleepy Sleepersia ja Kissiä, niin ihan hirveän avoimesti ei voinut puhua, että mun mielestä tämä kaiken takana on nainen, on tosi hyvä. Ja se on pysynyt salaisuutena tähän päivään asti, että mä otin sitä Teposta siirryn Kissiin sitten kyllä myöhemmin, mutta... Mutta aika mahtavaa, että jaoit tämän tarinan meidän kanssamme ja muuta, ja koska sinähän olet Turusta lähtöisin vielä, kuten Matti ja Teppokin ja muut. Niin. Niin itselläni muistuu mieleen muun muassa... Kovimpana thrash metal kautena oli nimenomaan Ace of Basein levy tuli ja se kolahti todella lujaa ja muuta. En muista kertoneeni sitä heavy-kavereilleni ikinä, että Happy Nation on todella kova. Mutta enää se ei hävetä yhtään ja ehkä Tomikin ihan raussa kuuntelee Mattia Teppoa aina. Ne kasetit kyllä hävinneet jonnekin ja mä vähän luulen, että Lipposen levy ja kasetti ei tee Mattia Teppo vinyliboksia. Ei vielä. Niitä vaan metsästämään sitten divareista. Ja. Niin, siis no, iskelmän renesanssihan kuitenkin se on olemassa kyllä tietysti, että monet nykyartistit käyttää iskelmän aiheita ja näin, tai sitä soundia, mutta jotenkin tuo Mattia ja Tepon aikakausi on semmoista synteettistä iskelmää, että siihen ei olla vielä, se nostalgia on vielä iskenyt, mutta ehkä se tulee kohta. Mutta meidän iskelmäisistä tunnelmista ja ruotsalaisten megatähtien tuumailusta siirrymme päivän vieraaseemme, joka on täällä keskustelemassa meille lempilevyistään. Olemme täällä Hakaniemen levykauppa-aikaisen bunkkerissa ja vieraanamme on herrasmies Sami Kuoppamäki. Tervetuloa. On ihanaa, kun sain ylipuhuttua sinut tänne. Joo, toivottavasti tehtävä ei ollut raskas, mutta se meni aika sujuvasti. Muistelisin näin, kun soitit ja kysyttiin. Erittäin paljon kiitoksia, että saa tulla tänne horisemaan, muistelemaan ja tulevaisuutta luotaamaan. Sami, kyllä sanoit heti, että tänne minä tulen, kun kysyin. Ja sitten tuli hyvä fiilis, koska tässä tarinoidessamme tulee vielä ilmenemään se, että sinulla on merkityksesi myös minun niin kuin nuoruudessa ja myös vähän aikuisuudessakin. Aivan mainiota. Ja mun pitää heti tuon Tomin kommenttiin vastata, että mulla kävi toisin päin, että mä siirryin sitä Kissistä Mattia ja Teppoon, koska mä oon myös musisoinut kaupunkisi kanssa matkustajien Mattia ja Tepon äänitteillä. Oho. Eli mulla on myös tällainen paljastettava. Se on kyllä ihan julkisesti lukee myös levyn kannessa, mutta Matti ja Teppo koskettaa myös itseäni näin studiomuusikon roolissa. Se on Toivoinen rauhan lauluja osa 1 ja osa 2. Kuulostaa aika progressiiviselta epoksulta. Ace of Basissa et kuitenkaan soittanut. No se ei, mutta joo, se ei kyllä muistaakseni. Ei, ei ole. Ikävä kyllä. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Jos mennään suoraan sinun lapsuuteesi ja muuta, tiedossa on, että olet
musikaalisesta perheestä ja suvusta. Ja isäsi Matti soitti kontrabassoa ja setäsi oli erittäin tunnettu Jukka Kuoppamäki. Kun on tuommoinen ympäristö, niin minkälainen oli sitten Pikku Samin musiikillinen maailma silloin ihan pienenä poikana? Mitä musiikkia korvisi kantautui? Joo, se on hyvä. Tietysti tätä aina tulee aika ajoin muisteltua, että miten se nyt oikein meni, koska paljon oli musaa ja sitten kun on ollut pieni, niin se on säästä vähän, että mikä nyt oli totta ja mikä on säästä jotain kuviteltua muistelmaa sieltä varhaislapsuudesta, mutta oli tosi paljon musaa. Pääasiassa live-musaa, eli siis se on just niin kuin kummatkin vanhemmat soitti. Äitini on niin kuin musiikkikasvattaja ollut ja silloin piti tällaisia bändejä, se liidas sellaista niin kuin lauluyhtyettä ja sitten niin kuin perusti musiikkiopistoa tuonne Pohjanmaalle ja tällaista, että niin kuin kaiken näköistä musasäpinä oli koko ajan ympärillä ja sitten isä, niin kuin sanoitkin, niin kontrabasisti oli tuolla oopperassa, teki pitkän pätkän siellä ja niin kuin sinfonikkona, niin sitä soittamista ja laulamista kyllä tapahtui. Ja sitten ne niin kuin äänitteet oli itse asiassa vähän niin kuin sivuosassa, eli sitten tosi paljon oli sitä liveä. Ja sitten totta kai sitten kuunneltiin musaa, mutta että tää, mä oon yrittänyt paikantaa vähän näiden, niin kuin, että miten muistaa niitä ekoja tai albumeita ja muita, niin se on aika sekavaa, koska musa oli paljon, mutta se ei välttämättä ollutkaan se, niin kuin, että se tuli jostain tallenteelta, vaan että meillä niin kuin soitettiin kotona aika paljon. Se on se niin kuin tällainen varhaiskuva, että se on aina ollut se musa. Se oli silleen tosi helppo ruveta musailemaan, mutta mä sain kyllä niin kuin puhata ihan mitä tahansa, kaiken näköistä legoa ja niin kuin hiekkakakun tekemistä ihan rauhassa, että ei ollut sellaista niin kuin lapsesta asti, että no soitapas nyt jotain, vaan että se oli sitten tuli vähän myöhemmin. Niin. Jos livestä siirrytään levyihin, niin mitä sitten siinä vaiheessa, kun rupesi levyt kiinnostamaan, niin mistä sä sait tietoa niistä ja mistä sä hait levyjä? Joo, no meillä oli tietysti kotonakin oli levyhylly. Ja sitten muistan vaikka jotain näitä niin kuin Love niin Records, kun tietysti kun elettiin sitä 70-luvun loppuun, niin silloin, että himaskin oli näitä jotain Love Records-levyjä, ne mä muistan niin kuin logona ja asiana, että niitä siellä kotona pyöri. Ja sitten oli tämä Emma Nummisen lastenlaululevy muun muassa, oli sellainen, mitä sitten kuunneltiin kyllä himassa, mutta sitten oli tosi paljon klasaria kotona. Ja sitten ne oli, en mä niinku muista, että mitä levyä siellä kotona kuunneltiin, mutta se ei ollut sellainen juttu, että aina niin kuin, että se live oli enemmän sen tärkeä. Että sitten enemmän niin kuin mulle vasta ne levyt oikeastaan kolahti sitten kavereiden kautta. Sitten siinä rupesi niin kuin sellainen varhaisteini, eikä tuli, niin sitten se oli niin kuin enemmän sellainen juttu, että sitten kavereiden kanssa ruvettiin puhumaan, että mitäs musaa, ja sitten se vasta tuli se sellainen niin kuin fyysinen asia. Joo. Ja sä muutit 10-vuotiaana Helsinkiin. Joo, mä olin, niin kuin se 9, mä olin vielä 9 silloin, mutta niin kuin nelosluokalle muutettiin Pohjanmaalta Helsinkiin. Se oli aika sen iso leikkaus. Ja sitten oikeastaan just tässäkin nyt eka levy, minkä valitsin, on tutustunut siihen vasta sitten tämän jälkeen. Eli sitten tosiaan kun helsinkiläistyin ja sitten kaverin kautta sitten kolahti toi Kiss-homma. Niin se oli ihan iso tärkeä vaihe yhtäkkiä täysin tällaisen bändin olemassaolo. Ja sitten alkoi se sään niin kuin tavallaan se teini-ikäistyminen ja se pesäero sinne kodin musakuvioihin. Niin sitten tuli niin kuin nämä omat jutut. Ja tästä onkin kiva tästä Kiss-fanituksesta nimenomaan siirtyä sinun Sami ensimmäisen lempilevyysi, eikö näin? Niin, siirrymme Kiss-yhtyeen. Joo. Live kakkoseen, tai niin kuin se ala-asteella lausuttiin, Alive kakkoseen. Just näin. Se on se oikea tapa. Ainut oikea tapa. Kyllä. Ja 77 ilmestynyt Kissin toinen livelevy, josta taisi tulla tyyliin maailmanhistorian eniten myydympiä livelevyjä. Kunnianhimoinen tupla-albumi, jossa on 3,5 Love Gun -kiertueelta nauhoitettua materiaalia, ja sitten on studiossa tehtiin vähän lisää biisejä, että saatiin sen 4,5 täyteen. On kyllä, vaikka itsellä Kiss-kausi jäi hyvin lyhyeksi, niin kyllä mullakin Alive 2 oli TLK D90-sellä. Se on, koska siinä on ne kaikki olennaiset biisit. Joo. Niin, Mikä oli Samin tarina tälle levylle?
No se meni, silloin tapahtui tosi nopeasti sit siinä kun se niin kun yleensäkin just tämä omat vinylit tai oma musama, kun rupesi rakentumaan, niin mä olin just muuttanut Helsinkiin ja tutustunut siinä sitten pariin kaveriin. Ja me ruvettiin heti soittamaan. Siis se oli niin, että koska mä olin jo soittanut siinä vaiheessa, niin mä olin tuntenut nämä alle viikon nämä jampat siinä ennen koulujen alkuun. Ja sitten me soitettiin jotain muistaakseni Diana-kappaletta. Soiteltiin kellarissa tuossa Viiskulmassa Helsingissä. Ja sitten siellä niin kun, siellä treenasi pari bändiä, muun muassa Stratovariuksen Esiaste siinä samalla kämpällä. Ja meillä oli tällainen Angel Dust-niminen bändi, se oli myöhemmin, se oli Angel Dust, mutta silloin aluksi oli muita nimiä, Subway ja kaikkea tällaisia. Niin sitten ne rupesi pyörimään ne levyt ja että mitä sä kuuntelet ja mitä levyjä. Ja silloin mä muistan, kun se Kiss niin kun rysähti silleen, että okei, että nyt on kova. Ja sitten mä niin kun näin niitä levyjä ja sitten mä rupesin niin kun keräilemään. Mulla oli siis pakko tietysti saada ne niin kun kaikki Kissin levyt, siihen kuului se sellainen materialistinen, niin kuin, että mulla pitää olla tämä hallussa tämä homma. Ja se Alive 2 oli siis, tämä oli vuosi, oli joku siis 80-81, kun tämä tapahtui, eli silloin se oli jo niin kuin vanha levy. Mutta siitä se lähti, siitä Alive 2 ja sitten vielä kun löysi Alive 1 sen jälkeen ja kaikki ne studioversiot niistä biiseistä. Ja niin saman tien, kun ne levyt kolahti, niin me ruvettiin soittamaan niitä biisejä myös siellä täällä Viiskulan kellarissa, eli maskit naamarilla. Vedeltiin sitten niin kuin Detroit Rock Cityä siellä, niin se oli niin kuin tosi nopeasti siitä, kun tutustui näihin tyyppeihin ja sitten löytyi se paikka, missä sai puuhota, niin siellä sitten ruvettiin jyskään ja se oli kova meininki. Ja sitten aina niin paljon kuin vaan ehti koulun jälkeen ja sitten vähän just se, että koulusta yrittää aika nopeasti päästä, että sitten pääsi sinne soittamaan ja niin kuin se oli kyllä vahva vaihe. Ja paljon musaa. Tämä nyt on tämä Alive 2 sellainen, mikä sitten itselle tietysti se koko juttu ja se kuva siinä vinylin keskellä, kun pommit on ja kaikki ja sitten just nämä maskit. Se oli niin kuin ihan tajuton kolaus. Voisin ehkä jopa kaivaa sen, koska tästä on kyllä aikaa, kun mä oon sen nyt nähnyt. Niin mä voin samaan aikaan laittaa taustalle, mikä biisi pistetään soimaan Kissiltä. Mahtavaa, siis Te teitte treeneihinkin toisinaan maskit veditte päälle. Joo, kyllä. Nimenomaan Peter Chrisin maskeissa. Mulla ikävä kyllä ei ole silloin niin vähän oli kameroita silloin kulmilla, että ei ole siitä kuvaa, mutta joo, tämä on se kuva. Siis mä muistan, tätä on niinku tuijoteltu todella paljon joo. Silloin, että niinku tämä on se juttu, että joo. Tohon pyritään. Joo. Ja sitten tämä mielessä siellä kämpällä vedettiin. Niin. Joo. Ja sitten ne oli kivoja biisejä soittaa, niihin pääsi aika nopeasti niin kuin käsiksi, että niitä pystyi silleen bändin rähmiin läpi, niin se niin kuin tuntui ihan, että nyt ollaan niin kuin just tämä näin. Tämä kulkee tämä homma ja muuta. Mikä biisi laitetaan soimaan täältä? Nyt pitää oikein katsoa. Meinasin heti, että Detroit Rock City, mutta se on niin kuin eka biisi, niin olisiko, niin johon teillä on tietysti Beth, on niin kuin Chrisin sitten ballade, mutta ei nyt ruveta hempeilemaan vielä keskellä. Joo, ehkä se olisi, vaikka toi, nämä on kovin nämä biisin nimet, että tulee heti hirveä sensuuri. Just tämän, panna ladies room. Laita hard luck woman. Uskallatko sanoa sen verran, että kyllähän niin kuin näitä lempilevyä haastatteluja tehty, niin kyllä Kiss on aika korkeilla sijoilla tässä, mitä pyörii näillä listoilla. Yksi artisti tosin sanoi ja muuta, että mä en viittinyt ottaa Kissiä, kun kuitenkin kaikilla muillakin. Niin. Mun oli pakko ottaa, koska siis se, kun mennään sen lapsuuteen, että se oli niin siis järisyttävän iso se juttu. Ja sitten kun niitä levyjä oli paljon ja sitten mä kuitenkin kasarilla kun mentiin, niin sitten tavallaan se materialismi ja se just, että yhtäkkiä sitten niitä on siinä rivissä, on niinku se koko Kiss-pätkä, niin se oli sehän tärkeä pääoma, että mulla on nämä levyt ja se oli sellainen, ja sitten just ne soololevyt ja koko se niinku tarina, niin kyllä se aika lujaa se kyllä nappasi. Mutta sitten siirrytään lempilevy numero 2, Kissistä mennään kotimaan maisemiin. Joo, Amerikan sarrikuvarokista siirrytään sitten suomalaiseen rock-klassikkoon, eli vuonna 1984 ilmestyneen sen Eppu Normaalin albumin Rupisia riimejä ja karmeita tarinoita, joka on siinä vaiheessa niinku käännekohta bändillekin, että tästä alkoi heillä se niinku ensimmäinen niinku suuren sukseen kausi, että muistaakseni tämä ja sitten Kahdeksas ihme ja oliko Valkoinen kupla siinä vielä, niin
yhteensä 500 000 myytyä levyä, että siitä tuli semmoinen koko kansan rock-yhtye. Ja tota, Rupisen riimejä on vielä aika raskas ja niin kuin ei niin iskelmällinen levy. Että tota, siinähän on Pimeiden tango ja toi sitten nimikappale, tai ei nimikappale vaan Nyt reppu jupiset, josta on tullut aikamoisia kansanlauluja. Joo, tää oli tota, muistan tämän niinku tuoreeltaan silloin, kun tämä tuli. Eli tämä oli nyt sitten ensimmäinen Sään levy, että kun se julkaistiin ja sitten heti mä tajusin, että tämä pitää saada. Eli tämä oli niinku uusi levy, kun tämän sitten sain käsiini. Eli sanoinko 84? Eli siis sä olit 13. 13. Ja sitten tota, mulla on niinku aina ollut tämä niinku sekä englanninkielinen, mutta sitten myös suomenkielinen. Niinku suomi-rokki on ollut kyllä tärkeää musaa, niin muistan tämän hyvin ja siis muistan sen fiiliksen, että niin kuin nyt mä oon kartalla, että tämä on just julkaistu ja tämä on niin kuin sikakova bändi. Ja sitten vasta aukesi ne niin kuin vanhat levyt oikeastaan tämän myötä, että mä en juurikaan tiennyt bändiä ennen tätä. Sitten rupesin keräilemään niitä kaikkia Akun tehdessä ja kaikkia niitä tota mahtavia vähän niin kuin enemmän sitä punkkihommaa. Niin muistan kyllä tämän ja sitten muistan nuo tekstit ja varsinkin just tuolla sisäpussissa vielä, kun on niin kuin käsinkirjoitettu ne tekstit, että mä niin kuin niitä opettelin ja niin kuin varmaan vieläkin osaisin, en ole nyt sille aktiivisesti kuunnellut, mutta luulisin, että osaisin kaikki sanat niin kuin saman tien tulisi ulkoa. Tätä tuli niin kuin pyöritettyä aivan järjettömän paljon siinä kotivinylissä ja sitten kun oli sen verran junnu, että kuitenkaan en mä ollut vielä nähnyt juurikaan niin kuin keikkoja bändeiltä ja muuta. Tämä oli sehän niin kuin mystinen eppunormaali. Ja sitten myöhemmin tietysti, kun on nähnyt keikoilla ja tutustunut jopa noihin herroihinkin tuossa matkan varrella, niin se on silleen normalisoitu. Mutta nämä on niinku sellaisia niinku yliluonnollisia idoleita nämä hahmot ehdottomasti. Ja sitten näistä mä muistan, niinku näistä sai sellaisia kyllä niinku mielikuvitusreissuja näistä biiseistä, kun kotona kuuntelin. Niin joo, jännä se vaihe. 13V, kun ei vielä sitten kuitenkaan ole pyöri kauheasti, että kotona tulee oltu aika paljon, niin niin tota, täällä pääsi niin kuin henkisesti reissaamaan sitten. Joo, toi pitää kysyä niin kuin rumpalismieheltä ja muuta, niin tota, eppunormaalissahan niin kuin, tota, rumpaleilla on semmoinen hyvin, mitenkä sanoisit, semmoinen hyvin musikaalinen tapa soittaa ja muuta, ja hyvin erikoinen. Iskut tulee erikoisiin kohtia paikkoihin, jota ei ihan kaikki tee. Miten itse näet tuon, niin kuin, kuuletko itse sen niin? Siis Akun niin. Akun taide. Akulla on ihan oma kyllä svengi ja sitten minulla on ehkä niin kuin Syrjän Aku ja Haavisto Janne on sellaisia suurimpia niin kuin tietoisia, että mä tiesin ne niin kuin niminä. Sitten on totta kai levyjen kautta sit paljon muita kotimaisia rumpaleita, jotka sitten jälkeenpäin tänne, että niin, tosta se tulee ja niin kuin, että miksi tykkää sitä tietysti tyylistä soittaa rumpua, mutta Akulla on kyllä ihan oma meininki, mutta sehän on tosi monipuolinen soittaja, eli tota, paljon soittanut kaiken näköistä musaa, niin hyvin sehän niin kuin kultivoitunut muusikko, rumpali, niin sieltä oli hyvä imuroida kyllä sitten omakin soittoon juttuja, niin, ja hyvin svengaava, niin kuin kyllä tykkäsin. En mä oikeastaan nyt osaa analysoida sen tarkemmin, mutta kyllä on niin kuin tosi tarkkaan tuli kuunneltua silloin. Ja sitten se sään tietty niin kuin napakkuus siinä svengissä, niin se on se niin kuin, en tiedä nyt voiko sitä sanoa Akun punk, niin kuin se, tai sieltä se niin kuin sään äkäisyys, mikä sieltä tuli, niin kyllä se kans toivottavasti tarttui jotenkin sitten omaakin tekemiseen. Niin. Joo, mutta ihan ykkös niin kuin idoleita on kyllä Herra Syrjä. Niin. Joo. En myöskään muista, olenko ikinä käynyt karaokeissa, että ne olisi laulanut no. Eppu normaali. Oi vitsi, mä en muuten uskaltanut Eppuin laulaa. Mä oon kyllä iskelmään laulanut, mutta en kyllä Suomen rockia oikein uskalta. Pitääkin ottaa ohjelmistoon. Niin, tämä oli lupaus Sami Kuoppa. Joo, seuraava kerran pärähtää. Joo. No mutta näistä karaoke-tunnelmista huuruisista siirrymme seuraavaan levyyn, no. Jonka Tomi Pulkki esittelee meille. No kyllä tässäkin aika huuruisissa tunnelmissa ollaan paikka paikoin. Tämä on sellainen mielenkiintoinen bändi, että tota, se on jäänyt niin kuin, musta aiheettomasti aika paljon niin kuin katveeseen. Että puhutaan tätä Masters of Reality-orkesterin albumista Sunrise on the Sufferbus vuonna 92 tullut levy Rick Rubinin Def Jam-levymerkillä. Ja, tota, muistan itse, että kun oli
entisessä elämässä paljon tapana käydä erilaisissa stoner- ja doom- ja psykedelia tapahtumissa. Siellä muun muassa Hollannissa kerran istuttiin Roadburn-festivaali jossain kahviossa ja sitten kysyin, että mikä tämä soi taustalla. Joku sanoi, että joo, tämä on semmoinen Masters of Reality, että tämä on niinku semmoinen niinku vanha bändi, että sä tätä tiedä. Se on niinku ainoa kontakti siihen, mutta mitään ei ole julkaistu uudestaan 2000-luvulla, paitsi nyt tuli pari vuotta sitten vinylillä tämä. Mutta hirveän mielenkiintoinen bändi, että vaikka tämä liittyy niinku siihen Kaiusin ja Fu Manchun ja kaikkien muiden tähän niinku Stoner-aaltoon tavallaan, niin tämä nyt on Stoner nähnytkään kuin paikkapaikoin. Se on niinku enemmän semmoista 60-70-luvun taitteen niin kuin classic rockia, kriimiä ja melodiaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja kyllähän soittaa rumpua Ginger Baker. Vanha äkäpussi. Ja muistan sen, että toi levykauppiana oli helvetin hankala, että mihinkä hylly me laitetaan tämä Masters of Reality. Onko tämä niin kuin rockissa vai alternatiivessa vai mihin, kun alternatiivessa me pidettiin aina Fu Manchut ja Kaiukset ja nämä näin, niin se oli vähän niin kuin sille, että no en mä nyt tiedä. Niin, täällä on tämä musalokero. Niin, mihinkä tämä pannaan? Mutta oliko sulla kenties Bakerin mukanaolo vaikuttanut siihen, että päädyit tämän levyn pauloihin vai? No ehkä se sitten niinku koukutti eniten sitten tähän vielä, koska tästä on tullut sään, tämä on niinku edelleen sellainen, että aika ajoin se vaan on pakko laittaa soimaan ja se on sehän niin kuin pakollinen proseduuri, mikä tulee aina tasaisin väliin niin kuin vuoden ajat, niin tämä kyseinen albumi. Ja tämä tuli siis kaverin kautta, eli mulla on aika paljon mä oon niin kuin tutustunut musaan silloin junnuna tietysti niin kuin kavereiden kautta ja joo soittokavereidenkin, mutta tämä on se yksi kaveri, joka ei itse soita ja se tämän mulle esitteli joskus. Itse asiassa se oli muuten se näiden eka levy, missä on se Domino-kappale, se aloitusraita, joka on aivan tappohieno. Ja siinä on myös Ginger Baker siinä mun mielestä siinä Domino-biisillä. Mutta silloin tämä oli jo julkaistu ja sitten mä sain niinku tämän levyn käsiin ja sitten ruvettiin tätä kuuntelemaan. Ja tämä oli nimenomaan, niin kuin sanoit, että se, että niinku mitä musaa tämä on. Että totta kai tämä on niinku rockilevy, joo, mutta että ei tämä ole niinku. Että tässä on vaan se niin kuin tosi raskas se yleissointi. Sitten tässä on ihan järjettömän kova svengi, koska se Ginger Baker on niin svengaava rumpali ja koko yhtiö muutenkin. Mutta että soitettu vähän niin kuin siinä on sitä jatsia, joo, ja sitten se on kuitenkin niin kuin se umpi rockilevy ja vähän niin kuin metallilevykin. Ja tässä on kaikkea. Tämä on siis hyvin täydellinen albumi. Ja sitten kaunista melodiaa on paljon ja sitten hienoja biisejä ja sitten sellaista kuitenkin vahvaa tunnelmaa. Ja tämä on kyllä ihan mahtava. Ja sitten ehkä sen takia tämä on vähän jäänyt katveeseen noin muuten, koska ei sitten ole niin monia levyjä ja tämä on vähän tällainen yksittäinen. Et mun mielestä ne kaikki myöhemmät kyseisen bändin levyt ei ole sitten niin onnistuneita ja muuta. Että tämä on ihan mieletön helmi siellä. Ja tosiaan nyt ymmärsin, että tätä on niin kai aika vaikea löytää. Ja yleensä kun mä tätä jollekin soitan, niin kukaan ei ikinä tiedä tätä levyä. Jos mä oon soittu kavereillekin, että hei, tässä on niin hyvä joku soundi tai tällaisia jotain juttuja, niin mikä levy tämä on? Niin tämä on vähän sellainen harvinaisempi. Muuten niin nämä on kaikki taas suht tunnettuja. Tai muutenkin mä en ole sellainen kaivelija, että mä vetelen aika silleen mainstream-pohjalta musakuuntelua kyllä. Niin. Mitä aikaa tämä oli, kun sä hommasit? Oliko tämä mahdollisesti niin kuin tähän kuitenkin hyvin amerikkalaista niin sanotusti, niin oliko sä olit nuorena miehenä opiskelemassa rumpuja soittoja Jenkeissä, eikö? Joo, mä olin niin kuin 90-91, niin olin siellä Losissa ja tämähän tuli sen jälkeen ja sitten mä muistan, että kun mä tulin sieltä takaisin ja se oli just näitä aikoja, kun aloiteltiin Kingston Wall, tämä liittyi siihen Kingstoniin ja niin kuin silloin tämäkin levy tuli vastaan ja muistan niin kuin sitä 92-93, niin tämä kyllä pyöri paljon soittimessa ja just sitten vielä tietysti CD ja se niinku superhyvät soundit ja tätä kun luukytti oikein niinku tosi kovaa tuli luukutettua tätä kyllä, niin tässä on mainiot soundit ja sitten just se, että kyllä se, niinku sit, se koukutti ihan oikeasti sitten, kun tajus sen Bakerin homman sieltä, niin sitä on tullut kuunneltu ihan niinku rumpumielessä myöskin sit tosi paljon sen työskentelyä tältä levyltä. Tämä on ollut sään oppimiskokemus tämä levy myöskin. Se on hyvin vahva
Tomi-komppi on joo, todella vahvasti näissä näin ja muuta. Tämä oli mullekin silleen niin kuin levynä tuntematon ja muuta, ennen kuin rupesin kuuntelemaan ja muuta, kun sä kerroit tästä, niin Tomi ottaa roolia. Niin Tomi, ja siis sehän on niin kuin jatsmiehiään toi Baker, silleen, että siellä on niin vahva, ja sitten itsellekin mä oon kuunnut tosi paljon jatsia. Nyt tässä mun setissä ei ole yhtään jatslevyä, ikävä kyllä, mutta tämä oli nyt meni tällä rockipainotteiseksi näköjään tämä. Mutta se niin kuin tällaisista niin kuin Baker ja sitten joku Ian Pace ja niin kuin näin, niin, niin on sellaisia jatsmaisia rockirumpaleita, niin mä oon aina tykännyt niistä, niin silleen toi Baker on kyllä äärimmäisen svengaava, että siinä on se svengi on hyvin huumaava, no, vaikka äkäne onkin ja vähän kyseenalainen hahmo tavallaan, mutta rumpuja soittaa hienosti ja tosi hieno se rumpusetin käyttö ja on sellainen ilmava ja pelottava, tai siinä on se hyvä vaaran tuntu siinä sen toiminnassa. Haluaisin seuraavaksi keskustella 10 minuuttia Henrik Otto Donnerin suuresta projektista. Tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen tuonne levy, että aina kun tätä kuuntelee, niin kuvittelee, että tämä olisi jotenkin niin kuin, sillä tavalla suositumpi ja niin kuin, myöskin jotenkin niin kuin merkittävää siellä niin kuin kaanonissa muiden niin kuin suomalaisten jatsrock- ja proge-levyjen parissa, mutta muistan kun olin vuosikaudet töissä pyörittämässä erästä suomalaista pienlevyyhtiötä, joka saatiin lisenssi tähän näin. Tehdään uudestaan Pepet Paradise, niin vähän on aikaa. Ja se oli semmoinen jonkunnäköinen henkilökohtainen voitto, että nyt päästään tekemään merkittävä levy ja tehtiin sitä aika iso painos. Ja niistä jäi 70% käteen. Että tuntui jotenkin, että aika ei ollut vieläkään kypsä tällä levyllä. Tämä on aika monimutkainen levy kuitenkin. Kyse on siis, Henrik Otto Donnerhan perustetti Love Recordsin ja meni sitten vähän tauolle töihin tuonne Yleisradion vihdepäälliköksi. Ja siellä oli sitten tämmöinen niin kuin runosta lauluksi niminen kisa, tämmöinen projekti, jossa siis tehtiin niin kuin runoilijoiden tekstejä, sävellettiin ja Donner sävelsi ja hän halusi siihen Pepe Wilberin laulamaan, koska hänen mielestään niin kuin Pepen ääni on näihin kaikkein paras. Pepe oli siihen mielestä tämmöinen poplauluja Paradise-yhtyessä ja sitten tehtiin tämmöinen, niin kuin, onko se sitten progea vai laulelmaa vai jatserokkia, kaikkea niitä siinä on, mutta se on aika jotenkin unohtumaton levy kyllä itsellekin. Joo, tätä on kyllä tullut kans kuunneltua siitä lähtien, kun tämä tuli vastaan joskus, niin tämä on vähän sellainen kanssa niin kuin vuoden ajat, että aina tietyssä kohdassa niin tämä pitää laittaa soimaan. Ja tässä on tosi erilaisia biisejä, ehkä siellä on muutama biisi sitten sellaisia oikein massiivisia, vaikka Raja, niin on sellainen e-posteos, että se on maailmaa suurempi kappale jo, niin mutta hieno meininki ja sitten Pepehän on tehnyt onnistuneesti kaiken näköisiä yhdistelmiä tässä myöhemminkin sitten vaikka Saimaan kanssa, kun teki, että Pepellä on kyllä niin mahtava se ääni ja meininki, niin se, että siinä on sitten ympärillä ollut Donneri ja sitten täällä on just Pave on bassossa ja täällä on niinku sen ajan tosi kovia muusikoita ja että tämä on todella onnistunut levy ja tälle toivoo mahdollisimman paljon just, että tämä edelleen kuuluisi siellä sun täällä ja sitten ehkä nyt halusin, että kyllä nyt yksi Love Records-levy pitää olla tässä vitosessa mukana joka tapauksessa muutenkin. Niin. Et se oli tosiaan itselle sieltä lapsuudesta, että meillä oli jotain Love-levyä himassa, mutta ei ne siellä sille niin kuin erityisesti, niin kuin, että ne oli kuitenkin klasareita ne vanhemmat, että siellä olisi jotain sen ajan kuuluisaa Lovea hyllyssä, mutta että tämä on niin kuin auennettaa koko katalogi sitten vasta niin kuin 90-luvulla oikeastaan itsellekin vastaajassa, että mitä kaikkea sitten Love Records oikein tekikään, niin tämä on yksi niitä tärkeimpiä sieltä ehdottomasti. Ja siellä on hienoa soitantaa ja tosi sellaista kokeellista. Tämä on just sen verran niin kuin huurunen tämä koko tuotanto tässä, että tykkään siitä, että ne sovitukset ja kaikki on tosi sellaisia avoimia. Ja, niin ja sitten tekstit on ihan rautaa kyllä, että et kyllä runo on hieno keksintö. Se on, että on ehkä menee sinne just sinne myöskin tekstipuolelle näitä omia levyjä, että tämä on sehän tärkeä tekstillisesti myöskin. Niin. Joo, Pepe on kova tulkki.
Mutta tämä on se, mikä kyllä niinku pistää ajatuksen aina lentämään tämä levy. Jos on jotenkin vähänkin sään harmaa tunnelma, niin tämän kun laittaa soimaan, niin kyllä aina värit löytyy nopeasti tämän myötä. Tämä on sellainen silleen sään avoin levy. Niin kuin monet hyvät levyt itselle on sellaisia, just, että ne sitten antaa tilaa ajatella ja luo sellaista jotain turvallista musiikillista ympäristöä. Sitten me voitaisiin siirtyä jo viidenteen levyyn tässä. Kiitos, että sanoit sen järjestysluvun, koska en ollut varma, että oliko tämä nyt viides vai kuudes levy. Tämähän on se niin kuin savolaisittain, just Menahan Street Bandi, niin Street Bandi. Niin, olet tosiaan valinnut sitten vähän modernimman levyn tähän viimeiseksi, eli amerikkalaisen Dabtone-levyyhtiön. En voi puhua housebandista, mutta siinä on ainakin niin kuin ihmisiä, jotka soittaa monella modern soul funk-levyyhtiön muilla kokoonpanoilla. Bändin pääiho soittaa ainakin Budos-bändissä ja muistaakseni Sharon Jones and the Dab Kingsissä ja näin. Niin Tämä oli sinänsä hauska muuten, sori mä väliin täällä heittelen taas, mutta on tosiaan, tämä oli mulle itselle, vaikka harrastan tuota alaa niin sanotusti, niin tämä oli mulle, Menahan oli silleen tuntematon, mutta sitten mä tunsin ihan kaikki muut projektit, missä tuo rumpali esimerkiksi on ollut. ja kun mä rupesin kuuntelemaan olin juuri lomailmassa Las Palmasissa ja rupesin kuuntelemaan sitä vaan niin kuin ilman mitään taustatyötä ja muuta. Mä ajattelin, voisikohan tämä olla toi Dab Kingsin rumpali? No joo, että tatsi on just semmoinen. Mutta sama juttu itsellä, vaikka nämä muut on kuitenkin tuttuja, niin jostain syystä tämä on mennyt sieltä niin kuin tutkan alta ihan täysin. Joo, tämäkin tuli kaverin kautta, kun mun mielestä toi Didi taisi näitä jotenkin tuoda Suomeen silloin. Niin toi. Niin sitten tämä tuli niinku sitä kautta ja tämä oli vähän sellaista aikaa itselle, kun niinku vinyylit ei ollut kauhean isossa roolissa. Eli just jotenkin, niinku, että niitä ei ollut, tämä oli silloin joskus 2010, ennen 2010 jotain. Mut et kuitenkin, 2008. Joo, niin joo. Vähän sellainen, niinku, että sitten yhtäkkiä jotenkin tajui sen että niinku, ei vitsi, että tällaista musaa ja sitten joku Didi tuo maahan tällaisia levyjä ja vitsi mikä bändi ja mikä juttu tämä on. Sitten vähän tällaista niinku, omakustanne, niinku se niiden Dabtones ymmärtääkseni lähti aika silleen DIY, niinku, kunhan nyt jossain paine, saadaan nyt painettua vähän vinyleitä. Että se lähti sellaisesta hyvästä puuhastelusta, niin tämä kyllä, siis muistan kun tämän sain käsiin, niin tämä soi niinku ihan siis niinku vuorokauden läpeensä suorastaan. Että tämä on myös sään ajaton levy, että tämä olisi voitu tehdä, mutta siis onko tämä niinku 60-luvulla tehty vai 2000 vai 3000-luvulla tehty, niin tämä on ihan klassikko kamaa. Ja siis instrumentaalilevy, niin halusin myös senkin tässä nyt viisikossa, että on pakko olla joku ihan puhtaasti instrumentaalilevy myös mukana. Että se on tosi hienoa, että tehdään sellaista musaa, mikä on vaan musaa ilman laulua, niin siinä on myös oma juttu. Että on paljon kuunnellut sellaista musaa, missä ei ole laulua myöskin, ja se on tärkeässä roolissa sellaisessa, just siinä, että sitten se ajatus kanssa pystyy lentämään ja näin. Niin. Tässä on hyvät svengit ja sitten ihan mahtava se sään niin kuin retro-soundi, olematta sellainen niin kuin tunkkainen retro-asia, niin tässä on onnistuttu jotenkin. Monessa jutussa. Nyt jos ajattelet niin kuin omaa levyn hiplaa ja uraa näiden valintojen kautta, niin löytyykö sieltä mitään niin kuin yhteistä yhdistävää tekijää? Ei, kyllä siis. Ja tämä oli muutenkin niin hankala tämä viisikko jotenkin kasa, että kyllä se on niin sekava paketti tuo koko niin kuin musiikillinen historia, että mä en keksi näistä, kyllä se on tietty melodisuushomma siellä sitten kuitenkin toivottavasti on. Ehkä mä sellaista siinä kaipaan. Ja sitten Kissistä nyt, kyllä mä sanoisin, että kyllä se niin kuin Kissikin svengaa ihan komeasti, mutta että se on se niin kuin svengi kuitenkin ollut kanssa sellainen tärkeä asia. Tietysti kun itse rumpalina, niin sitten se on sehän niin kuin tärkeä elementti noissa kaikissa, mutta että svenginkin on niin monenlaista. Joo, mutta pitää vielä semmoinen sanoa tuossa kanssa, että toi on hauska, kun ollaan tässä niin kuin näiden, nyt oltu näiden uusien
Kingston Wall-julkaisujen äärellä ja muuta, että ne on tullut vinyylinä. Ja Tomihan olet jo myös aikaisemminkin olet julkaisemassa näitä Kingston Wallin äänilevyjä vinyylinä, niin ollaan tässä joissain näissä keskustelusta käyty vähän niin kuin just tämän levynkeräilyn sitä syvintä päätyä läpi, että kun on mennyt siihen pisteeseen, että on nähnyt levystä unia, niin että löytää levyjä ja muuta, niin mä muistan, että mulla oli 90-luvun lopussa, mä olin tosi kova Kingston Wall-dikkari ja muuta, niin mä näin unta, että mä menin tuonne jonnekin kirpputorille ja kävin sen levyjä läpi, niin siellä oli Kingston Wallin vinyyli, että mitä helvettiä, ei tätä pitänyt, se kolmonen oli siellä älppynä. Ei sitä, eikä sitä ollutkaan. Kunnes Tomi Pulkki tuli, ja teki uneni todeksi. Tämä oli etiäinen. Eikö se oli mahtavaa silloin, kiitos vielä Svartille todellakin siitä, että saatiin tämä silloin aikaisessa, koska siis itse miten on kasvanut näihin vinyleihin ja muuta, mä muistan sen soittajana, kun sitä Eppu normaali levy hiplates, jos miettii, että vitsi mä joskus haluan soittaa jossain levyllä ja sitten mä muistan, mä sain joskus käsini ensimmäisen vinylin, missä soitan ja silloin oli kuitenkin CD oli jo tullut ja kaikkea, että se oli vähän sehän niin kuin ristiriitasta, että sitten onko mä nyt ensin niin kuin, että mä haluan olla jossain vinylillä ja sitten kun oli niin kuin se eka The Bandi oli se Kingston, oli kuitenkin, vaikka mä olin sitä ennen soittanut jossain just Pelle Miljoonan yhden levyllä vinylillä, ja niin siellä oli hienoa, kun siellä luki oma nimi, sitten siellä Pelle Miljoonan vinyyli, että jes, mä oon täällä soittaja. Sitten oli jossain Ilkka Rantamäen yhdessä biisissä soitin Haitsua, niin se oli mun ensimmäinen levytys. Sain sen vinyyli, että Haihat, Sami Kuoppamäki. Se oli kova. Niin sitten kun Kingstonilla kuitenkin tehtiin äänitteitä ja sitten silloin ei niin kuin tullut vinyyleet niistä, koska ei ollut tapana, eikä ollut rahaa sitten tilailla ja niin kuin se oli niin omakustannetta ja muuta, niin se oli niin kuin ihan hirveä downeri, että ne tuli vaan CD-nä. Niin se oli se, mikä kyllä vaivasi pitkään. Et siitä kiitos Svartille, että teitte sen silloin sen vinyylijutun, koska se oli tosi itselle tosi hieno juttu. Ja nyt sitten tämä, että niin kuin vähän itsekin miettii, että no miksi nyt sitten uudelleen julkaisut. Mutta varsinkin siinä niin kuin kolmosessa ennen kaikkea niin oli vähän sellaisia ääniteknillisiä juttuja, mitkä sitten pikkasen ehkä kalvoivat, niin nyt toi Roope Palomakin Robert, joka niitä on miksannut, niin teki kyllä tosi hyvää duunia siinä, että se sai niin kuin paljon asioita sitten noin teknisesti hoidettu eteenpäin, kun se sitten otti ne kaikki raidat ja ihan hirveän pääsiäinen lähtee ne miksaamaan. Mutta teki ihan hyvää duunia, on silleen tosi perusteltu sitten, että ne on nyt sitten toista kertaa vinyyleinä. Niin tällainen avautuminen nyt vielä tähän siitä. Mutta. Eli Tomi on täyttänyt meidän kaikkien unelmat tässä. Kyllä, kyllä. Kiitos. Tomi ei arvannut sitä, kun tähän päivään lähti, että tämmöisiä niin on tullut toteuteltua. No se on se kulttuurityön palkka, eli näkyvyyttä ja selkään taputtelua. Mutta ajattelin kuitenkin vielä siinä vaiheessa, kun olet elossa, että tulee. Yleensä se on monesta kulttuurityöstä vasta tulee sitten postyymisti sitten. Niin, no täytyy toivoa, että hautakimeen tulee sitten isolla maininta tästä. Kova homma tämä kulttuuri. On kyllä. Mun levyunat oli lähinnä sellaisia, että mä löysin sitten tyyliin joku Kingston Wallin neloslevyn. tai joku muu vastaava tämmöinen niinku spekulatiivinen levy, mitä koskaan tehtykään. Niin, vielä julkaisematta. Joo, no. Ei ole tehty. Juuri näin. Meillä on tässä käyty läpi Sami Kuoppamäen 5 lempilevyä ja vähän sivuttukin aiheesta, käyty vähän unia tonkimassa ja keikkakokemuksia, joita ei ole koskaan koettu. Ja haluan kiittää Samia hänen taiteestaan, rumpaloinnistaan, osallistumisesta niin moneen äänitteeseen, jota Suomessa on tehty. Kiittää siitä, että olette niin kuin Kingston Wallin tuoneet uudelleen ilmoille. Ja erikoiskiitos siitä, koska mä oon aika varma, että sinun niin kuin innoittamana niin Suomeen on syntynyt lukuisia uusia rumpaleita, jotka ovat ihailleet sinun soittoasi. Kiitos Sami, kun tulit tänne vieraksemme. Kiitos. Ja toivon, että totta kai sillä omalla tekemisellä on ollut just sama, mikä on Bakereillä ja Syrjäakulla ja muuta. Että sitten niinku jaksaa sitä, että jos innostuu sitä rummusta, niin sitten sitä jaksaa viedä eteenpäin. Että se on kuitenkin sitkeyslaji toi soittaminenkin niin monilta osin. Niin
hienoa ja mahtavaa päästä näistä horisemaan, että tässä on monta sellaista juttua. Yhden mä haluan tuoda nyt esiin tässä vielä lopuksi, tai on montakin juttua mitä sille, että, mutta mä haluan sen siis tuoda esiin tämä niin kuin levykauppa-asia nyt, kun ollaan täällä levykauppatiloissa ja näin, niin se, että itselle siis nyt näistä yksikään levy ei ole sellainen, mutta siis mun kummisetäni antoi mulle joskus pienenä, just kun muutettiin Helsinkiin, niin se antoi niin kuin joululahjaksi sen levylahjakortin ja se oli Digeliukseen. Ja se oli, asuttiin siinä parikorttelin päässä ja sitten muistan, että menin sinne niin kuin Digeliukseen, missä oli sitten emu silloin töissä ja hyvin tuo psykologisesti fiksuna kaverina, niin sitten mä en tajunnut niistä niin kuin emun levyistä juuri mitään, kun menin sinne liikkeeseen. Mitä? Täällä ei ole kissiä, mitä, onko tää mitään niin kuin kunnon levyjä tyyppisesti. Niin, niin se osasi mut niin kuin hyvin ohjata sitten muun muassa jotain Pekka Pohjolan levyä. Se oli, että no, tää on aika rockia, niin kuin, että kokeilepas tosta vähän noin. Ja se niin kuin hyvin tutustutti mut siellä niin kuin tosi hienosti. Emu hoiti mulle sitten paljon niin kuin uutta kuunneltavaa erittäin tyylikkäästi. Ja niin, se oli sellaisessa tärkeässä roolissa kanssa niin sen levykauppiaana. Eli se niin kuin osasi sitten, näki juniori tulee sisään ja niin kuin ei oikein tajua, niin kuin, mitä täällä nyt tapahtuu. Niin se osasi silleen hienosti kuratoida eteenpäin. Ja niin kuin löysin tosi paljon musaa sit sitä kautta myöskin. Se oli tärkeä. Tuo on sitä ihanaa vanhaa aikaa, jolloin oikeasti oli niin kuin se iso merkitys nimenomaan sillä suosittelulla, mitä se kauppias sieltä iskipöytää ja muuta, että hei, tää sun pitää ostaa. Ja omalla tavallaan levykauppa X on myös niin kuin lähtöisin tuosta samasta ajattelusta, että me tunnettiin meidän asiakkaat, oltiin uppouduttu todella syvällä musiikin maailmaa ja nuorena miehenä ja muuta, niin me aina pystyttiin, että hei, tolle mä myyn ton ja tolle ton ja näin mä myyn ristiin. Ja sitten oikeastaan maailma on muuttunut vähän toisinpäin, että nykyään kun kaikki tieto ja data löytyy ja asiakkaat jahtaa niitä, niin se on mennyt siihen, että asiakkaat opettaa meitä enemmänkin. Mm. Ja sitten me saadaan se tieto ja sitten me levitetään sitä ympäriinsä ja muuta. Mutta toi on niin kuin... Mutta se on se tietty niin kuin hubi siinä, se niin kuin levy, se asema tai kauppa tai mikä se sitten, onko se netissä tai onko se livenä tai muuta, että on siinä niin kuin tärkeä rooli siinä sellaisena niin kuin mahdollistajana kyllä. Että. No joo, ja itsellä niin kuin siis se Kuopiossa... paikallinen Rekosland, varsinkin silloin nuorena miehenä ja muuta, niin se oli niin kuin, olin tietysti myös töissä siellä, pääsin laittaa jalkaa oven väliin ja muuta, mutta kyllä se oli niin kuin, kyllä siellä aika merkittävä osa vapaa-ajasta vietettiin ja muuta, että kun koulusta pummailtiin, niin mentiin Rekoslandiin hengaa ja ostelee levyjä. Joo, ai että, joo, tärkeitä hetkiä kyllä. Niin. Ja edelleen, onneksi niitä tehdään edelleen, paljon musaa tehdään. Tosi paljon, niin se on ihanaa, että niitä julkaistaan ja kaiken näköisissä formaateissa. Onneksi tuo vinyylikin porskuttaa komeasti. Ja... vinyyli porskuttaa ja CD-kin elää kivasti niin taustalla ja muuta. Että ei tälle loppua näy tälle levyjen tulemiselle ja menemiselle. Niin, hyvä kyllä. Niin. Usat soimaan. No.